Nyt. Ota mennä. Porsaita äidin oomme kaikki, kaikki. Porsaita äidin oomme kaikki. Sinä ja minä. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu on kulkuuset riemuin hetkäilee. Talven valkojuunet ne kilvan leijailee. Ei! Petteri Punakuono oli poro nimeltään. Mä en muista sanoja. Se alkoi. Alkoi. Okei. Taas toivotus hyvän joulun. Ja toivotus joulurauhan tuo Elmerin massiivinen kyrpä.